21. Spencer Mango, USA, USA. Stepan Marianian, Venäjä, Russia. Sarja 60 kiloa siis tuolla. Se ei matala kategoria 60 kilograms. Thank you.
Ja seemat ollaan. Let's go, Spitz! Ja B-matolla yes. Tapahtuu. Ja videolta tarkkaillaan tuolla seematolla. Nämä ovat tiukkoja tilanteita, nämä mattopadin lähdöt tässä. Yhden kerran siinä huomautetaan ja sitten jos painia uudestaan vielä reagoi väärällä tavalla, niin sitten siitä on jalasta kiinni ja saa jäpille lisäpiste. Mikäli ne oikein päin ovat tuolla C-matolla. Avennuspiste kahteen yhteen. Ja näin seimatolla jatketaan.